Kaurasen Jannel terveisiin, ihan hyvä väri. Jannel terkkui Katamilla ja Purru. Paksu se on. No joo, on kyllä. Lyhyt paksukäinen. Siellä on Janne väri. Hieno pötkä. Lyhyt paksukäinen. Varmaan joku kutonen ehkä. Janne väri pelittää. Saatko sä otettu? Joo, mä katsoin samaa kanssa, että se on aika paksu, että sinne vaan vittu irtoa. No ei ainakaan katamisen järkkiä. No on se vittu, millain sä saat? Se pitäisikö ottaa haaville? No voit sä se ottaa. Vittu haavi. Haavi kouras. Nätti. Nyt on varmaan kyllä kidaavaa jakki. Oho, varo nyt vittu. Vieläkö tää jostain saisi omas vähän sitä suuta. Ja nyt se meni jo kurkusta alas, siellä näkyi iso pyrstö äsken. Kaukaan ne on kuule. Kato niska ja pitu. Onkohan tossa yhdenkään kaislapuskan reunasta? Ei se kymppy varmaan, mut hieno. Sillä on, kun mahtuis istua. Juu, mennään, mut otetaan se vaikka eka lippulokki ja mennään sen kanssa. Sit mä voin vaikka ottaa se siihen. Sanotaanko, et... Mä sanoisin, että 7-8. Mitä luokkaa kenties? Tää ei millään viittis päästää karkuun. Thank you.
Hieno pötkö se. Jee jee. Äskönen reilu kutosen kala. Toi noin aamupäivällä. Sai se tohon veneen viereen jo ja meni riki poikki. Ja koukku jäi sinne huuleen ja harmitti tietysti, että se jäi sinne. Ja tultiin 2 tuntia myöhempään Jani kanssa tähän ja mä sain sama kala äsken ylös ja saatiin sitten vielä riki pois huulesta roikkumasta. Se oli ihan siisti. Mä 6 kiloa varmaan. Paksu. Paksua tää kivenjäri. Saatanako? Heissä, heissä. Mikäs täällä on ollessa? Nätti paksukainen. 7 varmaan. No ei ehkä ihan niin iso. Aika liki. Oi. On kyllä paksuko mikäkin. Taas kaurassa Janne pusa toimi. Ei oo pahasti kiinni. On tää yli vito. Se on varmaan se sama mikä äsken kävi tossa. On tää, tää on varmaan 5,5 kyllä niin paksu. Hyvä meininki. Hyvä meininki.